nyt on mielenkiintoinen kohe.
kiitos Hapuli tästä keikasta. Mä en pääse ikinä tällä mun autolla pois tuosta naapurin pihasta. Pikkasen jyrkkä on tämä ylös nousema. Tarvitse jättää eri asian, että vaatii nuorta lähtemään viitenä päivänä viikossa töihin tai kouluun, niin huolenpitoon. Meneekö sitten korkeakoulu, ammattikoulu, työkokeilun tai vapaaehtoistyöhön on jokaisen oma asia, vaikka olisi kuin kympi oppilas. Koska ne ei tule kiittämään sitä pakottamista. Ja sinne korkeakouluun ehti sitten myöhemminkin. Rakastatko sitä lasta vai niitä lasten onnistumisia? Onkohan ollaan selällään kohta koneikas? Videotauko. No niin. Avaantila piti toi kärry kääntää. Olisiko sitä vierestä mahtuiset? Tää on ihan helekutin jyrkkä, vaikka tää ei välttämättä näyttäisi kuvassa.
se siinä?